Mun nimi on Markolainen ja mä oon Peppilainen. Meillä on tässä kaksi tilaa, Mikkolan tila ja Muntolan tila. Me ollaan hyvin lähellä itse niiden tilojen rajoja tällä hetkellä. Yhdessä meillä on tässä nyt tällä hetkellä vajaa 200 hehtaaria viljelyksessä. Tässä meidän tilalla on tyypillistä tälle maisemalle, että kaikki pellot laskee tämmöiseen pieneen Purilan jokeen. Ja Purilan joki laskee taas Halikonlahteen, joka menee sitten Itämereen suoraan. Joo, tästä on noin 10 kilometriä. Ihan puhtaasti tässä Itämeren valuma-alueessa. Kun ryhdyttiin maanviljelijöksi tosiaan, niin tämä ensimmäinen asia, joka haluttiin muuttaa tämän tilan toiminnassa, oli, että haluttiin perustaa tähän jokirantaan tämmöisiä suojavyöhykkeitä. Eli lakattiin kyntämästä, muokkaamasta, käyttämästä lannoitteita ja kasvinsuojeluaineita tässä ihan herkimmässä osassa tätä jokirantaa. Syksyllä, talvella sataa paljon ja jos ei ole maa jäässä ja lunta siinä, niin nähdään ihan yleisesti, että kynnetyltä, muokatulta maalta lähtee kerta kaikkiaan se saviaines sen veden mukana kulkemaan näitä rinteitä alas. Ei ole enää kynnetty ollenkaan niin paljon kuin aikaisemmin syksyllä peltoja. Eli ne olisi aina kasvipeitteisiä mahdollisuuksien mukaan. Mitä pidempi tämä nurmialue on ennen jokea, niin se saviaines pikkuhiljaa pysähtyy tälle nurmialueelle tässä. Ja toivottavasti sit samalla tavalla käy niiden ravinteet. Myöskin ravinteet jää silloin. Tähän. Ja sitten tällä alueella, missä kasvaa tätä nurmea, niin lampaat tosiaan laiduntaa sitä. Ja silloin sitten muodostuu tietysti ravinteiden kiertokulku, koska nämä kasvit ottaa ravinteet kiinni, lampaat sitten taas puolestaan syö näitä kasveja. Ja silloin se palaa takaisin kuluttajalle. Saadaan kiertettyä kaikki ne ravinteet, mitä tästä pellosta sitten voi päästä kuitenkin veden mukana. Pahimmilla sateilla liikkeelle. No, mehän eletään, kun maanviljely on kuitenkin elämäntapa, me ollaan koko ajan niin kuin päivittäin tekemisissä luonnon kanssa. Että me ollaan hyvin läheinen osa monimuotoista ympäristöä. Meidän täytyy vaan niin kuin tehdä asioita luonnon kannalta sillä järkevästi, että tässä on myöskin tuleville polville sitten mahdollisuus elää mahdollisimman hyvässä ja puhtaassa ympäristössä. Ja totta kai meidän eläinten kannalta niiden terveys on meille tärkeää. Loppukesästä tulevat havainnot aina sinilevistä ynnä muuta, niin eihän mieltä lämmitä. Ja no selvähän se on, että varmasti osa niistä ravinteista tulee maataloudesta, niitä tulee paljon muualtakin. Et me tehdään tai pyritään tekemään se oma pieni osuutemme siinä, mitä me voidaan tehdä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja pyritään sitä myötä vaikuttamaan siihen, että Itämeri olisi vähän puhtaampi, vähän parempi paikka meille kaikille.